puhdas luonto. Mansikki ammuu tuolla jossain pellolla. Ja tätä peltoa, tätähän meillä tässä maassa riittää. Agraariyhteiskunta nosti aikanaan meidän valtiomme rikkaiden, vauraiden, länsimaiden joukkoon. Ja nämä pellot, joita meillä muuten on 2,3 miljoonaa hehtaaria, nämä ruokkii osin maamme sellaista noin 400 miljoonaa lihatuotantoeläintä. Mutta näihin eläimiin, näihin liittyy pieni ongelma. Niistä tulee sitä metaania, eli suomeksi sanottuna ne paskoa. Mä oon Aki Linnanahde, perusluonteeltani utelias toimittaja. Mediassa on nykyään aika paljon ilmastoon liittyviä kauhuskenaarioita, ja mä lähdin katsomaan, onks tilanne oikeasti niin synkkä. Ja eihän se ole. Tässä ohjelmassa mä selvitän, miten niitä hiilidioksidipäästöjä vähennetään. Ja koska en ihan aina ollut koulufysiikan tunneilla hereillä, otin mukaani Janne Käpylehden. Lähteenmäen tila. Täällä 350 mullikkaa paistattelee kesäpäivässä. Heinä maistuu ja siitä se märehtiminen sitten alkaa. Yksi lehmä tuottaa sellaisen 250-800 litraa metaania ilmakehään päivittäin. No, se ei ole hyvä juttu, mutta siitä on mahdollista ottaa osa talteen ja sehän tekee hyvää ilmastolle. Täällä sellainen järjestelmä löytyy. Paskasta ei kuulemassa konvehtia, mutta energiaa siitä saa. Sen mä haluan nähdä. Morjesta. Tästä kuulemma sais sähköä, niin mä tuossa matkan varrella jo vähän poimin meille valmiiksi, niin eiköhän ruveta hommiin. Aika hyvä yritys, mutta ehkä hiukan manuaalisesti hankittuna. Okei. Okay. Meillä puhutaan ei tämmöisestä ämpärillisestä, vaan enemmän niinku tonneista. Itse asiassa parista kymmenestä tonnista. Mutta jos sä nyt tän sijaan haluat olla jotenkin niinku avuksi, niin ilman muuta. Nois läjät tuolta vois käydä siivoilemassa. Tää on nyt sitä itseä, mitä tosta lehmästä tulee. Yissaa. Tuohon ottaa mukaan vielä sitten sen toisen, eli virtsan, mitä on siinä mukana, niin sieltä tulee päivässä semmonen 100 kiloa. Ja se 100 kiloa muuten tarkoittaa energiantuotannossa 17 kilowattituntia. Ei paskempi juttu. Vähän alkaa olemaan radioikäinen. Nyt on Linnanahteen poika viety pitkälle omalta mukavuusalueelta. Sosiaalisia nämä lehmät on, mutta mun ei ehkä tarvii kokeilla tätä enää uudestaan. Navetassa viihtyy päivittäin 300 nautaa ja jokaisesta pukkaa peräpään tavaraa ulos noin 100 litraa. Karkeasti 30 000 litraa päivässä. Koska siitä halutaan tehdä energiaa, se kaikki kerätään automaattisella järjestelmällä talteen. Eli mitäs tässä nyt näkyy? Osittain näkyy toi navetta, mistä se paska tähän systeemiin saadaan. Se pumpataan sitten tietysti tuohon valtavaan kupuun tuossa. Sen jälkeen se siirtyy tuohon seuraavaan konttiin, missä siitä erotetaan toi kuiva tavara. Se on ollut tarpeeksi kauan tuolla kupussa. Niin tuolla myllyt sitten jauhaa siitä tuon kuivan osan erikseen. Ja sen jälkeen se pumpataan säiliöihin, jotka on sitten tuolla. Kaasun tuotanto tapahtuu siellä tuolla kupussa ja sieltä se kaasu siirtyy sitten taas tuohon konttiin, missä on se generaattori. Eli tää on nyt siis where the magic happens. Tää on osa siitä, eli tää on se, mihin sit me kaasu ollaan tuotettu, niin sit se kaasu tulee putkia pitkin tähän ja tässä se muuttuu sähköksi ja lämmöksi. Tiedätkö, mua hämmentää se, että on näin pieni. Mä jotenkin päässäni ajattelin tän valtavan kokoiseksi laitokseksi, mutta yllättävän kompakti. Sen ei tarvitse tuottaa mitään hirveitä huipputehoja, se on 50 kilowattia maksimit, mutta se tuottaa sen yli 45 kilowattia koko ajan. Se jauhaa koko ajan ja tekee ikään kuin sit sitä työtä. Kyllä. Ja pystytkö niinku sanomaan, että teillä on varmaan aika hurja sähkönkulutus tällä maatilalla? Joo. Ja nyt en tarkoita sitä, että sä föönaat hiuksia, vaan niin kaikkea, mutta joo. Kuinka iso osuus tällä systeemillä tuotetaan tämän maatilan sähköstä? Kaikki käytännössä. Kaikki? Kaikki. Jää vähän ylittekin vielä, joo. No mihin se menee sitten se ylijäävä? Se lähtee tällä hetkellä valtakunnan verkkoon pörssisähkön hinnalla. Eli oot sä alkanut nyt myöskin samalla tuottaa sähköä sitten? Kyllä, käytännössä sitä lähtee myöskin ulospäin. Mikäs perhana apparaattori tää sitten? Se on vähän niinku hidas tommonen mehupuristin. Mikä? Mehupuristin, eli kuivikkeen ohella tää nesteosa menee tonne säiliöihin sitten ja siellä se toimii. Sieltä kun se levitetään pelloille, niin se toimii itse asiassa parempana lannoitteena
kun se toimisi ilman tätä biokaasuprosessia. Aika jännä systeemi tämä kokonaisuus. Ensin navetasta kerätään kaikki uloste talteen, josta se päätyy käymään tollasessa kuupassa joitain viikkoja. Siellä mikrobit hajottaa tavaraa ja vapautuva metaani kerätään talteen, ja siitä pieni mutta pippurinen generaattori tekee tämän tilan sähköt ja loput lähtee myyntiin. 200 000 kilowattia vuosittain. Ja vielä pisteenä iin päällä, sieltä kuupasta ulos tuleva kama on erittäin hyvää lannoitetta pelloille. Okei, mä oon nyt sen kupolin vieressä. Mä tulin vähän salaa sniikkasin tänne sisään. Mä en niinku ihan tarkkaan edes tiedä, missä mä olen. Mutta katsokaapa, tämä tässä, tää ei suinkaan ruskea tapetti, vaan tää on sitä nestemäistä scheissea. Scheisse, sanoi saksalainen. Tää on, kattokaa, pinta menee täällä. Ja koko ajan tää pukkaa tätä. Tää on tosiaan pieni kupli, jotka niinku työstää sitä matskua. Ja no en itse asiassa, mä en haluaisi tietää, mikä tää vipu on. Tässä pitkän kuvauspäivän aikanahan jossain kohtaa vääjäämättä tulee nälkä, ja nyt kävi näin. Ystäväni kuvaustiimistä lähtivät kuin viitasudet tohon suuntaan, mut jätettiin näiden kanssa tänne. Kiitos jätkät. Vaan eipä hätää, onneksi on hyviä ystäviä paikalla. Janne on myöskin täällä. Oliko täällä joku grillaushomma? No ilmeisesti täällä on joku grillaushomma. Joo. Mutta ei tehdä tätä nyt ihan liian helposti, kun ollaan tällaisessa ympäristössä. Täällä on hyvää biokaasumateriaalia tarjolla. Tässä on grilli, iso ilmapallo, pora sulle. Saat siis rakentaa oman pikku biokaasureaktorin. Vihdoinkin. Tiivisteet pitää muistaa, että ne pysyy siellä. Tuossa on letkusta varten. Kaikki on tässä. Teippiä, nippusiteitä. Joo. Tonne 50 kiloa lehmän sitä itseensä. Se on muuten todella hyvä tällaisen pieneenkin reaktoriin. Siitä tulee 3 viikossa optimiolosuhteessa niin jopa 6 kuutiometri metaania. Lähetä kuva, kun se on valmis. Joo, moro! Olennaistahan näissä tällaisissa tekovaiheissa on aina puhua meistä. Vaikka oikeastihan mä oon ihan ypösen yksin täällä. Näillähän Nurmijärvellä yläasteen pihalla aikanaan... Tai ei siitä enempää. Tästä tuli hyvä. Sitten! Mä tein jo kerran tän! Miksei sitä voinut käyttää? Sitten on tietysti olemassa sellainenkin kuin kaasupullo. Mä sanoisin, että semmosen aloittelevan radiojuontajan paskanjauhamisen määrässä, niin tää on niinku semmonen ehkä 1/3 radiolähetystä. Sitten vedet oli tänne. Ja tää oli tärkeä vaihe, jos mä oikein muistan, mitä se Janne sanoi. Nyt tää aromipesä jää tänne hautumaan ja odotellaan hetki, mutta mä voisin kertoa tähän kohtaan mun Kaarina tädistä. Hänhän asuu Lahdessa, eli heti kun sä tuut siitä eteläisestä... No se oli mielenkiintoinen pätkä. Mutta nyt täällä on aika tehnyt tehtävänsä. Metaani toden totta on mennyt tänne palloon. Uskomaton reaktio on tapahtunut. Grilli tulille. Otetaan tää täältä veksi. Mä itse asiassa muuten syötän nää meidän ohjaajalle. Tää on liekityksen next level shit. Kohta syödään. No niin, nyt on Akiselällä pikkasen parempi olo, kun sai vähän ruokaa suolen mutkaan. Aika makee tollanen maatilan energialaitos. Tämän kaltaiset jutut on just sellaisia, joilla hiilidioksidipäästöjä saadaan vähennettyä radikaalisti. Jäi kuitenkin vähän kaivelemaan. Nimittäin, että onko niin, että vain eläimistä keräillään metaanit talteen? Entäs me luomakunnan kruunut, ihmiset? Ja siihenhän löytyykin sopivan kokoinen mesta. Vibrantti keskikokoinen kylä. Forssa. Vilkas kaupunki, joka aikanaan syntyi Kehräämön ympärille. Täältähän ovat kotoisin useat julkisuuden henkilöt, esimerkiksi Jonna Tervomaa ja
on moni muukin. Yhteensä tässä kaupungissa asuu noin 16 000 asukasta, ja heistä joka ikinen tuottaa 10 kiloja biojätettä vuodessa. Ja kun tää kerrotaan kaikilla kaupungin asukkailla, sitä biojätettä tulee useita satoja tuhansia kiloja per vuosi. Ja se on muuten paljon. Ihan hyvä meno. Envorin biokaasulaitos. 3 hehtaaria jätehuollon aatelistoa. 3 kappaletta 2500 kuutioisia mädätyssäiliöitä. Tänne kerätään kaikki Forssan alueen biojätteet ja biojätevirrat. Ja sitähän kertyy per asukas yhteensä noin 100 kiloa vuodessa, eli aivan sikana. Mutta hyvä puolihan tässä kaikessa on se, että siitäkin ilmeisesti otetaan sitten metaania talteen. Ja jotenkin on sellainen olo, että täällähän voisi olla meikäläisellekin hyötykäyttöä. Tää on mesta, mihin tulee kaikki tän alueen biojäte. Ja se muuten haistaa. Onhan tuota tavaraa tuolla ihan älytön määrä. Ja sitten, tässä on myöskin hävikkibanaaneja, siis tämän alueen hävikkibanaaneja. Noi käsitellään, noista tehdään kaasua. Morjes! Morjes! Tulitko oikeisiin töihin? No ilmeisesti. Viittikö vetää noista laatikosta noin vanteet auki? Sanotko ranteet auki? Laatikoista. Laatikoiden vanteet. Sullahan näyttää olevan homma hanskassa, niin mä lähden kahville, niin purassa sä noin pinkat ton. Kyllä se sit. No pannaan käyntiin. Mistä tää muuten menee käyntiin? Täällä on näitä ykstaakeja on ja ratti, sen mä tunnistan. Mä olisin vähän perverssi toi nalle tuolla kyydissä, mutta... Mitähän tässä tulee? Ei saakeli. Saatelit. Olis muuten herkkä näin isoks laitteeks. Herkkä on kuskikin. Terse. Tule sieltä. Noin me pannaan. Ai perkele. Sehän meni hienosti. Mä voin kyllä tehdä jotain muutakin, jos vaan on. Laitos ottaa vastaan alueelta kaikenlaista jätettä. Paketeissa ja pussissa olevat murskataan ja biojäte erotellaan pakkauksista. Sen jälkeen ne menee eteenpäin mädätykseen. Ja täällä samaan astiaan kerätään myös alueen lietteitä ja rasvoja. Mä kävin äsken tuossa ajelemassa vähän tuolla, onko se niinku lastauslaituri tai mikä toi on. Niin siinä kävi nyt silleen sellaisia banaanilaatikoita, mä ajoin sinne. Juu, mä huomasin, jätit sit meille siivottavaksi. Oliko tässä nähdään, meidän valvomummissa me nähdään tää prosessi kokonaisuudessaan, että oikeesti katsotaan, että järjestelmä toimii ja käynnistellään tarvittavia osaprosesseja. Tosiaankin tarkkaillaan, että laitteet toimii oikein. Ja tässä on paljon tietoa, että mitä hallitaan. Suurin helpotus on se, että automatiikka hoitaa paljon asiaa tässä. Jokaisella mittapisteellä oma tunnuksensa, kun otetaan tässä alempana, eikä täällä on tämmöinen. 82, toihan on tämmöinen niin kuin miellyttävä saunomislämpö. Joo, kyllä. Eikä tämä on tämmöinen hygienisointisäliö. Eli sen jälkeen, kun tämä määräte poistuu reaktorista, niin siitä tapetaan kolibakteerit ynnä muut lämmittämällä se tuonne reiluun 70 asteeseen ja siellä se viipyy sen tunnin verran, ennen kuin se pumpataan eteenpäin. Paljon tänne sitten tulee tavaraa sisään? No se on semmoinen 60 000 tonnia vuodessa. Mitä kaikkea täältä lähtee ulos? Kaasua. Kaasu, joo. Juu, sitten saadaan ihan lannoitetta maatalouteen. Pakkausmuovia menee uudelleen. Sähköä tulee ulos. Jos mä nyt heittäisin tonne, sanotaan kilon banaaneja. Kuinka paljon mä pystyn ajamaan sillä kilolla banaaneja kaasuauto? No se on suunnilleen 1,5 kilometriä. Mitä enemmän syö banaaneja, sitä pidemmällä ajat. Mutta onko jotain, mitä mä voisin nyt tehdä, koska mä oon ihan virtaa täynnä tässä? No se on aivan loistavaa, kun lähdetään kutittelemaan meidän isojennaa. Kukas hän on? No nyt mennään johonkin alas. Joo. Mennään reaktori holviin. Varo päät. Täytyy sanoa, että en ole kyllä tällaisissa mestassa ennen ollut. Mitäs täällä kulkee? Tässä on 27 metriä lietettä yläpuolella. Älä käännä tosta venttiilistä. Mistä? Mistään.
Siis se liete tulee tuolta, jos mä käännän tosta. Joo, joo. 2500 kuutio. Paineella. Nimenomaan sanoin, että mulla on korkea paikan kamma. Nyt se paskahajukin tulisi niinku ylöspäin. Ja tulee muuten. Kuinka paljon tuonne vielä on? Älä katso alas, älä katso alas. Apua. No niin. Täällä sitten ollaan. Huipulla tuule. Ja haisee paska. Tässä mun alapuolella on semmonen 2700 kuutiota biojätettä. Syvyyttä tällä pöntöllä on 26 metriä. Mieti kun tonne altaaseen joutus. Tai älä mieti. Mut näitä pönttöjä on tällä alueella 3 kappaletta. Näistä biojäte muuttuu biokaasuksi ja sit se lähtee maailmalle. Tämä on biokaasuvoimala Forssa. Tonne ne kerää sen kaasu. Mut onhan näitä palloja nähty tässä jaksossa. Mähän tein itekin se metaanipallo. Eli homma on lopulta aika simppeli. Biohajoavia materiaaleja tulee tänne jatkuvana virtana. Siis sellainen 165 000 kiloa päivässä. Ne sekoitetaan ja laitetaan reaktoriin. Siellä mikrobit jäytävät kamaa pienemmäksi ja samalla vapautuu polttoainetta, metaania. No, se tietty kerätään talteen. Jäljelle jäävä massa kuumennetaan ja siitä saadaan mainiota lannoitetta. Metaanista tehdään lämpöä ja täällä myös sähköä. Ja sitä sähköä, sitä tuottaa väsymätön Forssan seudun kovin mimmi, Iso Jenna. Samuli, onks tää nyt Iso Jenna? Joo, tää on Iso Jenna. On iso. Se on iso. Tällä me tehdään sähkö paitsi omaan tarpeisiin, niin myös myydään. Totani, ne lähetti mut tänne. Voinko mä jotain tehdä? Joo. Tosta löytyy ensimmäinen tulppa. En mä saa sitä väännettyä. Ei jumala, eihän tää nyt lähde. Vähän ruistaranteita. Ota sä rättiä kiilottele. Mä voin vaihtaa ne ite myöhemmin. Hän on Forssan Iso Jenna! 3,5 gigawattia, se on 1750 kerrostalon kaksiota pelkillä jätteillä! V20! Tää on kyllä yksi erikoisimmista juhannoista, mitä mä oon ikinä. Tämä laitos siis näemmä toimii aika samalla tavalla kuin maatilan systeemikin, paitsi että täällä tehdään sähkön lisäksi lämpöä koteihin ja polttoainetta liikenteen käyttöön. Ja niitähän tulee aika kivasti. Kaasua tuotetaan vuodessa 32 gigawattituntia, josta sähköä tuotetaan 3,5 gigaa ja lämpöä 5,5 gigaa. Loppu toimitetaan teollisuuteen tai liikenteen polttoaineeksi. Onpahan ollut ihmeellinen matka. Miten kaikkea on päässyt näkemään ja ihmettelemään, tutustumaan? Siis se määrä, mikä muuten menisi tonne ilmakehään jonnekin. Kaikkea biojätettä, tavaraa, mikä meistä ihmisistä eläimistä tulee. Se kaikki pystytään hyödyntämään, jalostamaan ja tekemään siitä sähköä, lämpöä tai vaikka polttoainetta, millä ajaa näitä autoja. Hiilineutraalisti ja ilman päästöjä.